Tervetuloa Iltalehden ja ILTVn tilannestudioon. Tällä viikolla keskustelemme muun muassa siitä, millä lähtökohdilla Ukraina käy sotaa vuonna 2023. Lisäksi katsotaan videomateriaalia kaukoohjattavista lennokeista ja kuullaan terveisiä Ukrainan toiseksi suurimmasta kaupungista Harkovasta. Alkuun toivotetaan kaikille tilannestudion katsojille oikein hyvää uutta vuotta studiossa tuttuun tapaan asiantuntijamme Emil Kastehelmi, Iso kuva on ja pysyy rintamilla samana, eli staattista on. Itse asiassa niinkin staattista, että päätettiin jättää kokonaan kartat pois tämän viikon lähetyksestä. Mitä siellä Emil oikeastaan tällä hetkellä tapahtuu? No tosiaan, kuten sanottua, niin ei ole viime viikkoon verrattuna tullut mitään merkittäviä muutoksia. Eli tota, venäläiset on mahdollisesti edennyt hieman siellä Vahmutin pohjois-kautta koillispuoleisilla alueilla, mutta sen etulinjan tasan tarkempi määrittäminen on tällä hetkellä hieman hankalaa. Eli, eli tietoa tihkuu hyvin rajallisesti. Öm, ne on todennäköisesti onnistunut lyömään myös Ukrainaa hieman taaksepäin Kreminan pohjoispuolisilla alueilla, kauemmas tieltä 66, mutta siinäkin puhutaan siis enemmänkin ehkä muutamien satojen metrien tämmöisistä muutoksista. Niin viime aikoina on kuitenkin liikkunut kuhuja myös venäläisten paikallisista vetäytymisistä, ainakin tuolla Luhanskin oblastissa, niin Onko niissä mitään perää? No, tästä on ollut, ollut tota noin, niin venäläisillä telegram-kanavilla juttua, että muun mm. muassa Novoselivsken kylän suunnilla ja siellä ympäristössä jonkinnäköistä perääntymistä voisi tapahtua. Eli, eli tämä on ollut yksi näistä kylistä, mistä on käyty jo pitempään todella, todella rankkuja taisteluita, mutta Öö, ei, ei ole nyt mitään yksiselitteistä todistetta siitä, että siellä olisi vetäytyminen, enemmänkin kyse lienee jonkin rotaatiosta eli joukkojen kierrättämisestä. No ihan viime päivinä on nähty väitteitä hurjistakin miehistötappioista nimenomaan Venäjän osalta, niin mistä tämä johtuu? No, Ukraina iski tämmöiseen ä, Makivkan kaupunkiin Donetskissa, Donetskin kaupungin ihan vieressä sijaitsevassa paikassa. Äm, siellä on ollut todella vaihtelevia ä, tietoja siitä, että paljonko siellä nyt miehiä tässä iskussa kuoli ja haavoittui. Ä, hurimmat väitteet on ollut, että siellä olisi mennyt ä, kuutisen sataa kuutisen sata henkeä, joka kuulostaa hieman turhan korkealta, mutta sitten toisaalta Venäjä väittää, että siellä olisi kuollut vain yli 60 henkilöä, joka taas kuulostaa hieman vähäiseltä. Eli siitä ei voi ihan, ihan tarkalleen nyt sanoa, että mikä se totuus on. Joka tapauksessa isku on ollut siinä mielessä merkittävä, että siellä on, siellä on, tuota, tavallista enemmän joukkoja kuitenkin sitten kuollut. Ja oikeastaan yksi semmoinen asia, minkä voi myös nostaa rintamatapahtumista, oli, että, että, ukrainalaiset on nostaneet jälleen uusia lippuja tai uuden lipun eräällä näistä Dneprin saarista. Mutta Siinäkin se, että onko tämä nyt varsinaista etenemistä, on hieman kyseenalainen kysymys, koska monilla niistä saarista ei ole mitään aktiivista venäläismiehitystä, vaan kyse on enemmänkin vaan alueella partioinnista satunnaisilla, satunnaisilla ryhmillä. Mutta tota, siellä Ukraina ehkä hiljalleen sit ottaa myös näitä saaria siellä haltuun. No viime jaksossa täällä keskusteltiin siitä, että millä korteilla Venäjä lähtee nyt tähän alkaneeseen vuoteen. Puhutaan siis tällä viikolla Ukrainasta. Millä lähtökohdilla Ukraina käy nyt tätä sotaa vuonna 2023? No äh, edessä on runsaasti vaikeuksia ja haasteita. On myös osittain toivoa ja mahdollisuuksia, mutta, mutta myöskään näitä näiden ää, haasteellisten ja ongelmallisten puolien kertomista ei tässä tilannestudiossa ole varsinaisesti vältetty aikaisemminkaan, oli ne kummalta puolelta tahansa, joten aloitetaan niistä, niistä huonommista uutisista ja, ja ongelmista. Eli Ukrainan vastahyökkäykset äh, alueella on hyvin pitkälti nyt jäänyt tuohon Dneprijoen tasalle. Eli, eli siellä ei marraskuun alkupuolen jälkeen ole käytännössä mitään merkittävää liikettä tapahtunut. Siellä on ollut paljon huhuja eri, eri aiheista, että milloin Ukraina olisi ylittänyt tai saanut jalansia missäkin. Mutta siis käytännössä ää, joki on nyt se linja, ja siitä Ukraina ei tule menemään yli äh, todennäköisesti nyt tässä ihan äh, lähiaikoina lainkaan. Entä sitten se Luhansk? Siellähän Ukraina on kuitenkin nyt hyökännyt jatkuvasti. Ukraina on jo hyökännyt siellä, mutta se rintama on seilannut tämän p 66 tien varrella oikeastaan nyt ää, jo pari, yli kaksi kuukautta itse asiassa tässä vaiheessa. Eli tuota, Ukraina pääsee siellä tietyllä tapaa välillä eteenpäin, mutta sitten toisaalta Venäjä toteuttaa myös vastahyökkäyksiä, joilla se lyö sit Ukrainaa taaksepäin. Eli siellä on tosiaan tämmöistä molemminpuolista toimintaa ja, ja, mitään merkittäviä edistysaskeleita ei Ukraina ole nyt saanut pitempään aikaa. Eli, eli tuota, silloin tällöin siellä on parin kuukauden aikana joku kylä vapautettu, mutta on loppupeleissä aika, aika, hidasta suhteutettuna siihen, että kyseessä on kuitenkin melkein 100 kilometrin rintama. Ja, ja tota, ää, eli, eli, siis jos kokonaisuudessa katsotaan sitä, että mitä, montako kylää Ukraina on kahden kuukauden aikana sieltä nyt varmuudella vapauttanut, niin me pystyy laskemaan ehkä semmoiset neljä tai alle kylää. Eli siis Kyllä on, on valitettavan hidasta. No, Saporitsahan on tämän sodan aikana ollut tosi paljon otsikoissa, mutta nyt on pidemmän aikaa jo ollut vähän hiljaisempaa, niin tapahtuuko siellä yhtään mitään? No, Saporitsassa tämä Venäjä on kuumotellut tätä Ukrainan seuraavaa suurempaa hyökkäystä oikeastaan jo varmaankin jostain kesästä lähtien, mutta ei olla silti hyökkäystä vielä nähty. Tapahtuvan siellä suunnassa. Tämä on jotain, mihin saattaa kyllä tulla muutos tässä tulevaisuudessa, mutta, mutta vielä oli liian aikaista sanoa siitä, että pystyykö Ukraina toteuttamaan siellä tämmöistä laajempaa, laajempaa operaatiota. Ja sitten taas, jos mennään tuonne Donetskin oblastiin, niin siellähän Venäjä on nyt tässä viime aikoina jatkanut hyökkäyksiä eteenpäin. On hyvin hidasta. Ö, Ukraina ei ole siellä vasta hyökännyt, mutta toisaalta eipä se Venäjänkään saavutukset ole mitään erityisen merkittäviä. Sodan käynnissä voi luonnollisesti aina olla myös tämmöisiä hiljaisempia kuukausia. Eli se, että jotain nyt ei ole tapahtunut parin kuukauteen tai rintama on jossain junanut paikallaan, niin kun katsotaan ö, sotia tällaisilla laajemmissa mittakaavoissa, niin ei. Kuitenkaan nyt vielä voi mitenkään kuuluttaa, että kaikki operaatiot ovat pysähtyneet ja tälle linjalle tämä tulee jäämään tästä ikuisuuteen. Eli tämmöisiä ennustuksia tässä ei ole kuitenkaan tarkoitus ö, nyt vetää. Ja tässä on ollut myös oikeasti aika haastavia olosuhteita ö, säiden ja maaston osalta, jotka rajoittaa tämmöisiä menestyksekkäitä hyökkäyksiä. Ongelma tässä on nyt kuitenkin ehkä se, että Venäjä on myös saanut aikaa hieman valmistautua tähän omaan puolustukseensa ja se on nyt pystynyt valmistelemaan omia ää, menestyksen lähtökohtiaan useammassakin suunnassa. No, mitä tämä Venäjän valmistautuminen on, on ihan käytännön tasolla sitten ollut? No sehän on linnottanut ensinnäkin satojen kilometrien alueella panssariesteitä ja jalkaväen taisteluasemia ja linnotteissa on myös syvyyttä. Eli vaikka tietenkään mikään linnoituslinja ei ole millään lailla murtamaton, läpitunkematon, niin fakta on kuitenkin se, että kyllä ne aina tuottaa enemmän haasteita, tämän tyyppiset Tämän tyyppiset linnoitteet etenkin, kun niissä on suunnitelmallisuutta tai ainakin jonkinlaista suunnitelmallisuutta ja niitä on koherentisti läpi, läpi rintaman. Sitten samaan aikaan se on pystynyt mobilisoimaan joukkojaan ja eri lähteiden perusteella vaikuttaa myös valmistautuvan siihen, että voidaan mobilisoida lisää. Rintamallehan tuli siinä liikekannalle panon alussa myös tämmöisiä käytännössä nollakoulutuksella joukkoja, mutta nyt mitä enemmän Venäjä pystyy väkeä saamaan riveihinsä, niin sitä enemmän silloin myös mahdollisuuksia tietyllä tapaa sitten ehkä hieman enemmän panostaa näiden joukkojen esimerkiksi kouluttamiseen ja ja yhtymien rakentamiseen uudestaan. Se, että minkä tyyppistä laatua sieltä Venäjältä sitten oikeasti tulee, niin sitähän me emme vielä tiedä ja todennäköisesti ei ole erityisen korkealaatusta, mutta silti jälleen kerran, kun tarkastellaan isoa kuvaa, niin onhan se Ukrainalle epäedullista, että Venäjän osastot, olkoonkin sitten vaikka heikkoja laadultaan, niin on ainakin lähempänä sitä itse vahvuutta. Ukrainan energiainfrastruktuurihan on kärsinyt tämän sodan aikana äärimmäisen paljon, mutta mitä muuta Ukraina kärsimistä tappioista oikeastaan tiedetään? No tietysti äh, siviiliinfra muutenkin kuin vain energiainfran osalta on, on yksi, mikä on ottanut pahaa osumaa. Äh, sitten myös tietysti siviilejä on kuollut näissä iskuissa. Äh, lisäksi vaikuttaa siltä, että eipä nämä Ukrainankaan omat. Äh, sotilaalliset tappiot ole mitään pieniä, ähm, Ukraina tarvitsee jatkuvasti lisää kalustoapua, se pyytää sitä todella aktiivisesti, joka kertoo siitä, että, että siellä on, on äh, tappioita syntynyt sitä mukaan, kun sinne on myös apua viety, ja sitten toisaalta välillä Ukraina on myös viestinyt aika avoimestikin tämmöisistä äh, huolestuttavankin isoista tappiomääristä, että haavuttuneena tai kaatuneena saattaa mennä satojakin miehiä päivässä joillain tietyillä painopistesuunnilla. esimerkiksi aikoinaan äh, äh, Severodonetskin ja Lisishanskin suunnalla, mutta nyt vaikka Bahmutin alueelta on kuulunut hieman samanlaista viestiä, mutta... Ukraina on toisaalta ä, iso maa, joten vaikka siellä tulisi, ä, tai olisi nytkin jo kymmeniä tuhansiakin kuolleita sotilaita, niin siellä on silti vielä yli 44 miljoonaa asukasta jäljellä. Eli nämä tappiot ei kuitenkaan ole, ole sillä lailla suhteessa niin isoja, mitä ne olisi vaikka sitten jollekin pienemmille eurooppalaisille maille. No, paljon on tänään nostettu erilaisia haasteita Ukrainan osalta esille. niin Onko mitään positiivisia asioita nähtävissä? On tietysti. Venäjä kuluu päivä päivältä yhä pahemmin. Eli siinä missä puhutaan, sanotaan, että ukrainalaiset kärsivät tappioita, niin venäläiset kärsii niitä todennäköisesti vielä enemmän ja pahemmin. Eli, eli mainitsin nämä uudet mobilisoidut joukot, että niitä tuodaan. Joo, kyllä. Niitä tulee rintamalle ja niitä tulee todennäköisesti koneistoon sisään, mutta ne joutuu sitten keskimäärin hyvin pahoihin lihamyllyihin, joissa myös tappiot on, on äh, semmoisia, että Venäjä voi niitä ehkä painopisteellä sietää, mutta joka olisi, olisi kyllä monelle muulle valtiolle äärimmäisen vaikeita. Ähm, sitten tietysti myös... myös mitä pitempään Ukraina pystyy menestyksekkäästi puolustautumaan, niin sitä vaikeampaahan se on myös, myös tota, Venäjälle poliittisesti ja taloudellisesti. Länsi seisoo myös edelleen Ukrainan takana. Venäjän ärhintelyt ja, ja erinäiset vaikuttamisyritykset ei ole mitenkään merkittävästi purru. Energiaase ei ole ollut ehkä niin tehokas kuin Venäjä olisi toivonut. Öö, toki tässä on riskinä se, että kun sata pitkittyy, niin pysyykö länsiä etenkin USA Ukrainan tukena, mutta tota, öö, tällä hetkellä ainakin rintama on vielä yhtenäinen ja se on hyvin positiivista. Ukrainan kanssa itsessään vaikuttaa olevan myös todella resilientti ja taistelutahtoa löytyy, eli nämä iskut öö, juurikin näihin, näihin vaikka infrastruktuuriin ja rintaman taakse, niin ei ne ole ainakaan miltä näkyviltä osin vaikuttanut nyt siihen, että siellä olisi jotenkin ää, tämmöinen yleinen taistelutahto keskuudessa myöskään murentunut. Ää, siellä on pystynyt myös Ukraina tehokkaasti olemaan yhteydessä ulkopuolelle ja yleisesti ottaen sympatiat on edelleen Ukrainan puolella. Ja myös se, että Venäjä on edennyt niin hitaasti jopa niillä itselleen tärkeimmillä alueilla, voidaan tietyllä tapaa nähdä myös positiivisena asiana, että okei, okay, vaikka Ukrainakaan ei ole edennyt missään, niin se on käytännössä kuitenkin pystynyt pysäyttämään Venäjän lähes kaikkialla ja pakottanut Venäjän jatkuvasti muuttamaan tavoitteitaan. Ja mikään ei myöskään tarkoita äh, sitä, etteikö Ukraina pystyisi myös menestyksekkäisiin operaatioihin jatkossa. Et me ei tietenkään niitä tiedetä, että missä ne tarkalleen ottaen tapahtuu. On tiettyjä suuntia, jotka voisivat olla äh, strategisessakin mielessä tärkeämpiä kuin toiset, mutta tota, en. En sanoisi, että Ukrainakaan siirtyisi vielä mitenkään täysin passiiviseen rooliin. Mutta täytyy myös sanoa, että tähän liittyy paljon muuttujia, joista meillä ei ole vielä tietoa, eikä voikaan olla vielä tietoa. Joten se tulevat kuukaudet todennäköisesti mu saattaa muuttaa tätäkin tässä arvioituu tilannekuvaa suuntaa tai toiseen, toivottavasti positiivisempaan. No, Venäjän kalustohan on ollut tässä kuukausien aikana aika paljon myös esillä, niin millainen se Venäjän kalustotilanne tällä hetkellä on? No tota, Venäjällä tämä kalusto on Mö. myös se yksi semmoinen ongelma, joka, joka, voidaan nähdä tämmöisenä positiivisena lähtökohtana Ukrainalle. Eli, eli Ukrainahan arvioi äskettäin, että Venäjän ohjus, hyökkäys, ohjusiskukyky on merkittävästi alentunut ja siellä ei kertakaikkiaan vaan ole enää tämmöisiä tehokkaita ohjuksia kovin pitkäaikaiseen tämmöiseen ö, siviilikohteiden terroripommittamiseen. Ö, Ukraina on myös tuhonnut hyvin paljon sitä venäläiskalustoa ja, ja tuhot jatkuu tähänkin päivään mennessä. Um, ne ei pysty korvaamaan niitä menetettyjä kalustoja jollain uudella ja modernilla, vaikka joku supertankit, kuten Armata, ei vaan siis ole kerta kaikkiaan todellisuutta, uh, mutta sen sijaan propagandaa nostetaan jo niitä, että, että esimerkiksi 60-luvunkin vaunuja on jo tehtaissa modernisoitavina ja, ja näin. Eli uh, Ukraina sitten taas puolestaan saa jatkuvasti kehittyneempää kalustoa länsimailta ja ne rajat, missä länsi on antanut Ukrainalle tätä parempaa kalustoa, on jatkuvasti äh, laajentuneet. Eli se, jos alussa mentiinkin hieman suppeammalla, suppeammalla äh, kalustokavalkaadilla, niin äh, sitä laajennetaan jatkuvasti. Ja saattaa olla, että tulevaisuudessa tullaan näkemään myös länsimaisia taistelupanssarivaunuja esimerkiksi taistelukentillä. Tämä on, totta kai nyt kun tämä sanon, niin on hyvä muistaa, että siinä on vielä suuria epävarmuuksia, mutta mä en itse pitäisi sitä mitenkään täysin mahdottomana kehitys kehityssuuntana. No, kaikesta tästä huolimatta, niin se rintamatilanne on pysynyt staattisena, niin mitä se käytännössä tarkoittaa sodan mahdollisen päättymisen kannalta? No haasteenahan tässä nyt on tietysti se, että Ukraina julkilausuttu tavoite on äh, koko maan kaikkien alueiden vapauttaminen venäläismiehityksen alta. Ja tähän kuuluu myös Krimin niemimaa. Eli äh, vaatii vielä paljon verta ja palavaa terästä ennen kuin Ukraina oikeasti pääsee Krimille tai sitten vaikka näihin tärkeisiin isompiin kaupunkeihin, kuten äh, Melitopoliin, Marjupoliin. Tai, tai vaikka Donetskiin, Luhanskiin, Horlivkaan, on myös selvää, että toisaalta Ukraina eikä sen tukijat halu nyt tässä tilanteessa jäädyttää sitä konfliktia, on pakko painaa päälle. Tällä hetkellä se sodan jäädyttäminen palvelisi todennäköisesti eniten Venäjää ja kukaan ei myöskään halua nyt sitten tavallaan tämmöistä uutta jäätynyttä konfliktia Ukrainaan, jos Ukrainalais tulevaisuuden kannalta vaan huonommat pelimerkit käsissään. Itä-Ukrainan tilanne oli nimittäin hyvä esimerkki siitä, että kytävä palo on pakko sammuttaa tavalla tai toisella, koska nyt se on roihahtanut liekkeihin ja sitähän tässä Puidaan kuukaudesta toiseen. No, tällä viikolla meillä on videomateriaalia kauko-ohjattavista lennokeista, jotka iskeytyvät kohteisiin. Tässä ilmeisesti ukrainalainen drone iskeytyy panssarivaunuun. Joo, tai oikeastaan siinä on useampiakin videoita, joissa, joissa tota, droneilla isketään ää, erinäisiin kohteisiin. Eli siellä on, näyttäisi olevan, olevan tota, niin, niin, ajoneuvoja kuin, kuin, vaunujakin. Ja sitten tässäkin viimeisessä klipissä niin, vaikuttaisi siltä, että tämä drone lensi suoraan tuota, suoraan siis tämmöiseen miehistötilaan nyt sitten sisään. Tämä, nämä dronet vastaa ainakin mun nähdäkseni ehkä semmoiseen kolmeen keskeiseen kysymykseen, joita Ukrainassakin varmasti mietitään jatkuvasti ja, ja joihin tavallaan haetaan uusia vastauksia ja, ja toimintatapoja. Eli miten Tuhota vihollisen kalustoa mahdollisimman hyvällä Et Vaikka sanotaan näissä tämmöisissä drone-iskuissa, niin vaunut ei tuhoutuiskaan täysin korjauskelvottomaksi, niin pelkästään se kyky hajottaa niitä tai aiheuttaa niille vaunuille vakavia vaurioita on jo merkittävän arvokasta, etenkin jos se tulee, tavallaan tapahtuu sellaisen suhteellisen edullisen äh, dronen avulla. Logistinen ketju sen vaunun korjaamiseksi ja saattamiseksi takaisin taistelutehtäviin on kuitenkin suhteellisen kuormittava. Ja sitten samalla, kun vaunut tuhoutuu, niin siinä usein räjähtää samalla taas taistelijoita, joka on uusi menoerä äh, Venäjälle. Tällainen räjähtein varustettu äh, vaunun äh, kylkeen tai tai vaikka ajoneuvon takatilaan iskeytyvä drone on myös huomattavasti halvempi kuin panssarin torjuntaohjus esimerkiksi. Eli kun mietitään näitä hintalaatusuhteita, niin tässä, on, tässä, tässä se on aika hyvä. Ja se on myös turvallinen sotilaiden kannalta käyttää. Eli toisin sanoen, kun pystytään kauko-ohjatusti vaan näitä iskuja tekemään, niin siinä ei tavallaan aseteta itseään. Voisi melkeinpä sanoa, että, että lähes todennäköisesti minkäänlaiseen täysin akuuttiin vaaraan. Eli, eli tässä on kyllä ö, varsinkin hinnan ja käyttäjäturvallisuuden kannalta, niin tämän tyyppisten asejärjestelmien yleistyminen olisi, olisi Ukrainalle ö, positiivinen juttu. Toinen kysymys on myös se, että miten paljon pitää, saadaan sidottua vastustajan resursseja mahdollisimman paljon ä, tällaisiin kanssa uusien... Ö, tavallaan torjuntakykyjen kehittämiseen, valmistukseen, asennukseen, koulutukseen, huoltoon, koska mikäli nämä tämän tyyppiset dronet yleistyy paljon, niin siellähän täytyy myös Venäjän alkaa sit miettimään sitä, että miten lisätään jatkuvasti enemmän tämmöistä lähiilmatorjuntaa oikeastaan vähän kaikkeen. Kuten me tuossa nähtiin, niin siellä menee vaunuja ja siellä menee ajoneuvoja, ja niissä ei ole mitään semmoista oikein selkeitä tapaa Millä tämmöisiä iskuja vastaan voisi puolustautua? Me nähdään, että yhdessäkin videossa noin sotilaat alkaa jo etukäteen hieman ampumaan tätä dronea, mutta ei tuossa tilanteessa. Droneen osuminen on hyvin summittaista. Että ei ole mitään tämmöistä takuvarmaa keinoa torjua. Ei, ei ole mitään varmaa. Ja nythän me nähdään myös droneja vielä suhteellisen alkukantaisissa muodoissa, tämmöisissä ehkä voisi sanoa helpommin torjuttavissa muodoissa mutta ne kehittyy hyvin todennäköisesti varmasti lisää mahdollisesti jo tämänkin sodan aikana tai tulevien sotien aikana ja silloin myös niiden torjunta vaihtelevissa olosuhteissa niin nousee ihan uuteen merkitykseen. Ja näillä lennokeilla voidaan ilmeisesti saada aikaan myös vahvoja psykologisia efektejä. No kyllä, mä näkisin myös sen, että, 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 että jos pohditaan, että mi, mi, a, et, et halutaan jollakin asejärjestelmällä aiheuttaa myös jonkinnäköistä kauhua vastustajille. Me ollaan tästä oikeastaan puhuttukin äh, hieman erityyppisissä yhteyksissä droneen käytön suhteen tilannestudiossa aikaisemminkin. Äh, Mutta mut, tässä se on äh, ehkä enemmänkin siitä, että. Et, ei ole niinkään sitä, että drone tiputtaa kronaatin vaan jossain poterossa olevan paha avistamattoman taistelijan päälle, vaan siis sitä, että vaikka äh, vaunu on liikkeessä, niin se ei silti estä sitä, etteikö siihen voi jostain lentää tämmöinen kiinni. Vaunun kuljettajalla ei ole mahdollisuutta huomata tämmöistä dronea, äh, jos siinä vaunun tai ajoneuvon päällä on sotilaita, niin ne huomaa todennäköisesti tämän lähestyvän uhan silloin, kun on enää hyvin vähän mitään tehtävissä, pitää saada näköhavainto siinä moottorin yli, ei mitään ääniä pysty myöskään kuulemaan tämmöisistä laitteista. Ja se on stressaava jos periaatteessa siis kilometrien päässä liikkeessä suojaisessa paikassa, niin siinäkin vaunuun voi lentää suoraan luukusta sisään tämmöinen, tämmöinen räjähde. Eli, eli, eli näin. Mä veikkaan, että, että, että se, että nämä ei ole mitenkään ihan superyleisiä, niin vaikuttaa sitten osaltaan se, että tämmöistä tuotantokykyä standardoiduille tällaisille lennokeille ei vielä ihan kunnolla ole, ei ole ihan täysin semmoista massatuotettavaa ja ehkä riittävän testattua konseptia, joka olisi sopivan vikkelä, yksinkertainen ja halpa, ja sen takia me nähdäänkin tavallaan tämän tyyppisiä iskuja toteutettavan hieman milloin milläkin ää, sovellutuksilla. Kiitoksia, Emil Kastehelmi. Kiitos. Ja loppuun vielä terveisiä Ukrainasta. Tällä kertaa ne kuullaan Ukrainan toiseksi suurimmasta kaupungista, Harkovasta. Hi there, this is Maria Avdieva from Kharkiv, Ukraine. Merry Christmas and Happy New Year. And thank you everyone for your continuous support. Last year was very difficult for Ukraine, the most difficult year possibly. And the new year has begun with new Russian missile and drone attacks uh, on Ukrainian cities and the, on capital of Ukraine, Kyiv. But Ukrainians are fighting, Ukrainians are resisting, Ukrainian air defense with the help of the weapons supplied to us by our partners and allies is doing amazing job, tremendous job. And we believe that this year will be the Year of Ukrainian Victory. This is the only wish of all Ukrainians. Victory means liberation of all the territories illegally occupied by Russia, and we hope that you will stand with us in this fight. Tässä tämä viikon Nyt oikein paljon. kiitoksia näkemiin.